tuottamaan teille uutta videota. Ja tässä videossa pelataan kerran FIFA 22. Ja tässä videossa tulee avaamaan FUT Champions-palkinnot. Ja täällä on tämmönen nämä uudet FUT Champions-palkinnot, jossa saa myös niinku... Voi saada myös Safe Shiftersä ja myöskin toi Futis on alkanut. Ja siihen pitää sanoa se, että mä avasin eilen ja niitä player pickejä ja muita. Ja avasin myös 85x5-paketin. Jonka mä sain sieltä Goldfestistä, mut siitä tulee sitten varmaan huomenna videoustia, että tänään ei tule vielä siitä videoustia. Et tänään avataan vaan nämä. Ja futisseissa on niin paljon asioita, mitä siellä nyt on, tai niinku, nyt on niin paljon erilaisia promokortteja paketeissa, niin mä en todellakaan ala sanomaan kaikkia. Tässä näkyy ne kaikista parhaimmat täällä item-releaseistä. Tässä on tosiaan paljon enemmän, mutta tuossa näkyy ne parhaimmistosta. Eli Toty ja Fantasy Foot on ehkä ne parhaimmat. Ja sitten myös ehkä Road to the Knokka, ei kun mikä Glory, mikä toi toi uusi Road to the Final, joo, RTTF, mutta tää player pickissä tosiaan voi saada totseja ja sitten Safe Shifters, eli vähän parannettu versio sitten viime kerrasta. Ja mä olin nyt tällä viikolla hyvin lähellä FUT Champ rank 4, mutta mulla ei muistaakseni yhdestä pelistä tai kahdesta pelistä. Mulla oli kaksi peliä enää pelaamatta ja mun tartti voittaa ne molemmat. Mutta en sitten voittanut, koska mä olin huono pelaamaan. Ja lähti motivaatio sitten, kun mä hävisin ekan peliä. Sitten mä vaan lopetin, koska enää pystynyt voittamaan. Joten joo. Mä oon rank 5 merchant, mutta lähdetään kuitenkin avaamaan nää. En mä usko, näistä tulee mitään erikoista. Joten katsotaan vaan, mitä täältä tulee. No hei, no. Ei ollut hyvä. Otan vaikka Kurtua, mutta hyvä, että nää on totseja nykyään, eikä semmosia FUT Champions, koska sit noi voi pistää sitä SPC:hen. Nyt on ihan kiva juttu kyllä, mun mielestä. Voi pistää sitä oikein SPC:hen, mitä tarvitaan. No sieltä tuli edes, oikeastaan toi pererahan ei oo huono, se on hyvää fodderia. Ja tää on kyllä kallein ehdottomasti Safe Shifters, vai onko sitä hinta tippunut? Voi olla, että sen hinta on vähän tippunut, joo, 100 tonnia. Tää myös lagaa joskin syystä tosi paljon, mä en tiedä, johtuiko se mun netistä vai johtuiko se Fifasta. Ehkä vähän mun netistä sekin voi olla, mutta pererahat ei oo huonommasta päästä. Hinnat on kyllä tottakai tippunut, kun niitä nyt saa paketeissa, joten joo. Mut ihan kiva, että noin totsit voi sitten pistää just johonkin SPC:hen sitten. Myöhemmin, mihin tarvitaan totsia kautta informeja, mutta kuitenkin avataan nämä paketit tässä sitten, 50 tonnin paketti sekä 125 tonnin paketti. Mä toivon, että näistä tulee jotakin hyvää, mutta mulla on ollut huono tuuri, mutta totta kai futisessa on isompi chance on jotakin hyvää, koska on niin paljon erilaisia promokortteja paketeissa. Mutta mä en saa 50 tonnin paketista edes walkouttia, vaan 82. Ei edes tauluun siis pitää sanoa. Ei edes Rafa, Syle ja Rui Patricio, yes. Eli tän mukaan me ei todellakaan tulla saamaan tuosta tästä 125 tonnin paketista yhtikäs mitään. Mutta jos joku on FUT Champions-paikat, kertokaa vaikka mitä olet saanut tai muista paketeista näistä futissien aikaan. Mikä on teidän, ootteko saaneet hulluja nostoja futissien aikaan? Joko niistä playerpikeistä, mitä tuli, tai sitten näistä muista paketeista. Kertokaa myös alas kommenteissa. Mutta, ja mulla on myös ollut semmonen ongelma, että mä en saanut niitä kolmea ilmasta 85 plus pelaajapakettia, joten toivottavasti ne joskin vaiheessa tulee mullekin sitten vaikka kasilta tai jotain, niin voin sitten nekin avata joskin vaiheessa, mutta en ole tosiaan niitä itse vielä saanut. Aika monella on sama ongelma ollut. En oo ainoa siis. No sieltä tulee informi, mutta Hoffman. Joo. Et ei tää alla voi olla oikein mitään. Korrea voi olla. En tiedä miksi muuta ei korrea mieleen, mutta en usko kyllä, että on mitään erikoista. Jep. Juu. Ei ollut ihan kyllä semmoista, mitä mä olisin ehkä halunnut. Hoffman ja Lukas Radetski. Hoffman ei varmaan maksa mitään erikoista, on se... No ei. Että toi mä vaan säästän sitten, voidaan pistää se joskin vaiheessa onkin SBC-hen vaikka. Vaikka sitten onkin SBC-hen ja... Tää on silleen... nää paketit oli ihan no ei nyt ollut kauhean erikoisia. Et player pickit, normaalin tapaa surkeita. 95 fodderi, se oli ainoa ihan hyvä ja Pereira on hinnaltaan kalliimpi kuin Kurtua. Sit muuten en kyllä yhtään osaa sanoa, että oliks toi niinku yhtään hyvä. Ei mun mielestä. Mulle ei ikinä oikein noin FUT Champions-palkinnot anna oikein mitään. Ainakaan noista player pickeistä ei koskaan tuu mitään. Mä en kyllä voi sanoa, että koska mä sain kerran se Thierry Henryn, joten ei voi kyllä, mä en voi kyllä olla se, joka valittaa. Mutta valitan silti, koska miksipä se ei. Aiheuttaa sitten vähän suolaa, kun valitaan. Rank 5 merchantti kuitenkin olen. Iso titteli kuitenkin on.
koska oikeasti mä en ole koskaan tullut saamaan rank 4, kun mä oon aivan liian huono pelaamaan. Mulla olisi keskittyä paremmin ja se, yleensä se alku menee huonommin sen takia, koska mä jotenkin keskittyä ja sitten vasta 10 peliä aikana, niin mä olen keskittymään enemmän. Kuulostaa tekosyltä, mutta sillä se mun mielestä näinkin menee. Mutta katsotaan, mä voin näyttää tosiaan, täällä on tullut 2 uutta tämmöstä SPC-pelaajaa. Eli Luis Diaz, joka oli sitä valinnoista, Mati Havertzin, koska Fodderi. Mutta tää on ihan hyvä kortti, mutta tähän ei mene mun tiimi mitenkään, koska mulla on siellä Ronaldo. Hitusen parempi kortti. Sitten De Paul on ihan hyvä näköinen kortti, mutta en siltikään tätä ole tekemässä. En kumpaakaan näistä ole tekemässä. Näitä mä tein jo muutaman. Oliko nyt mä tein näitä tähän yhden ja sitten yhden tämmösen. Joo. Mä halusin tehdä tämmösen tälle videolle. No, joo. Tehän tää. Me tehdään tää tälle videolle vielä, joten nähdään kohta, kun mä käyn nopeet tekemästään. Piti pois, ei kestänyt kauan meidän tiimissä. Ja sit mä pistin muun erikoiskortin, mistä sitten mä sain sieltä 85x5 paketista. Mä sain sieltä ihan tämmönen niinku tiiserinä 3 erikoiskorttia 5 pelaajasta. Aika hyvin mun mielestä se oli kyllä. Mutta täältä viimeksi mä avasin tämän videolla, oikeastaan mä en voi kertoa, sitäkin varmaan tulee oma video, mä tein aika monta. Mutta mä päkkäsin aika hyvän pelaajan kesken Foot Championsin tästä, joka meni tiimiin. Mä en kerro kuka se on, mutta se oli hullu kortti. Se oikeasti auttoi mun tiimiä hyvin paljon. Mä veikkaan, että täältä tuu mitään se erikoisempaa. No hei, no Son ei varmaan kyllä maksa oikein mitään. Mä oletan, että Son on aika halpa, mutta no niin, no mä en osaa oikein sanoa, kun eihän toi mene mun tiimiin. Ei, se ei siltikään mene mun tiimiin. Mä käyn nopein katsomassa ihan Footbinista, että mikä hinta. Jos kun pitää pistää äänet pois, ettei kuule mitään mainoksia. Heung-min Son, väärä Son. Son. Mä en usko, että toi maksaa oikein mitään. 165 tonnia, herra jestas. Robertson. Sekä se on varmaan vielä halvempi. No tuli mainos, että pitää katsoa, mutta siis mä varmaan otan vaan Sonin sen takia, koska se nyt on. Niinku en mä tarvitse Robertsonia oikein mihinkään. Koska mulla on se yksi pelaaja, mikä mä päkkäsin, joka myös on CM. Ja se on aivan hullu. No se on vähän kalliimpi kuin Son. Mutta otan Sonin vaan ihan sen takia, koska se on fodderia. Parempaa fodderia en mä. Ja plus totsi, niin tarvitaan, voi käyttääkin SPC, joten sen takia mä nyt laitan otin ton Sonin tuolta. Ei mitään erikoisia, sanotaanko näin. Ainakaan muun omasta mielestä mitään semmoista erikoista. No, mä voisin lopettaa tämän videon tähän. Jos oot tosiaan avannut playpikkä, niin kertokaa vaikka tämän playpikästä paras nosto. Kiinnostaa kuulla, että mitä te ootte sieltä saanut. Koska mulla ei ole, oikeastaan en mä voi sanoa, mulla oli hyvä tuuri se yhden pelaajan kanssa, joka meni täydellisesti tiimin Lukas Paketan tilalle. Siitä tulee joskin vasta videoustia, mutta varmaan huomenna tai yli huomenna. Mut joo, mä lopetan tää video nyt tähän. Eli kiitos kun katsoit tämän videon. Muistakaa vasta tykkäystä tätä kommentoida. Ei muuta, nää seuraavaan videon parissa. Moikka! Moi!